Muistin tähäre muistityökirjan ovat toteuttaneet yhteistyössä TOM, eli Tietoa omaisille ja kehitysvammaisille muistisairauksista -hanke, ja Seinäjoen ammattikorkeakoulun kulttuuriopiskelijat. Sitten varmaan kaikkien tuollaisien tehtävien tekeminen on aika tärkeä. Sähän olet nyt saanut tuota muistiyhdistykseltä tuollaisen tosi hienon kirjan, mitä me ollaan... Työkirja on tarkoitettu työkaluksi kehitysvammaisille ja muistisairaille sekä heidän hoitajilleen, ohjaajilleen ja omaisilleen. Kehitysvammaiset muodostaa suurimman yksittäisen vammaisryhmän ja Suomessa arvioidaan, että on noin 50 000 kehitysvammaista henkilöä. No, viimeksi kuluneiden vuosikymmenien aikana kehitysvammaisten elinikä on noussut hurjasti ja nyt ollaan sellaisessa tilanteessa, että kehitysvammaisia senioreita on paljon. Ja koska kehitysvammaisuuteen sinänsä liittyy paljon muistisairauksia ja riskitekijöitä, niin nyt me ollaan sellaisen haasteen edessä, että meidän täytyy tältä ihmisryhmältä oppia diagnosoimaan muistisairaudet ja ennaltaehkäisemään niitä ja hoitaa asianmukaisesti. Eikö ole kauhean tärkeää saada tietoa kehitysvammaisten muistiongelmista? On. Onko sun mielestäsi niistä puhuttu aikaisemmin riittävästi? Koska Tarkoituksena on tukea kehitysvammaista tai muistisairasta tekemään tehtäviä itsenäisesti tai ohjatusti. Työkirja sisältää eri tasoisia ja eri aisteja hyödyntäviä tehtäviä, jotka tukevat ja ylläpitävät muistin toimintaa. Tehtäväkirjan takakannen sisäpuolelta löytyy äänilevy, jossa on kirjan tehtäviä sekä lisätehtäviä kuulonvaraiseen työskentelyyn. Sitä kannattaa pitää hyvä huoli. Jos sen kerran menettää sen muistin, niin sitä ei enää oikein takaisin saa.